Ja viehe on liikkeellä. Koppi aukeaa. Koltras on johdossa. Severus Snape tulee rinnalla. Severus Snape on johtoasemissa. Madapu tipuu vähän hoipertelee. Severus Snape pari metriä rolla. Toisesta sijasta kova kamppailu. Golden Legendia Kontrassin kanssa. Jaksaako Severus Snape? Ja Severus Snape johtaa ja sitten Golden Legend ja Kontras. Tiukka kakkos, siellä menee varmasti kamera hommiksi. Ja Mare Putti Puut. Neljäs. Ja odotellaan hetken aikaa, saadaan tulokset.